Mun mielestä jokainen aloitteleva yrittäjä pääsee 3 stepillä hienosti alkuun. Uskalla unelmoida, uskalla aloittaa toiminta ja uskalla tehdä sitä riittävän isosti ja kannattavasti. Ja tämän kaiken ratkaisee sun oma asenne. Pohdi, että mitä sä osaat jo nyt tosi hyvin ja millaista apua sä tarvitsisit. Sitten minkälaisia asioita sä itse haluat ottaa haltuun tässä yrittäjyydessä. Ja miten sä opit parhaiten, niin sieltä löytyy ne keinot sitten, että mitä me voidaan yhdessä tehdä. Mun sydäntä lähellä on aina myynnin ja markkinoinnin haasteet, mutta myös ihan semmoinen liiketoiminnan kehittäminen ja siellä erityisesti semmoinen kestävä ja kannattava toiminta. Mulla on tosi pitkä työkokemus tiimityöstä, myynnin ja markkinoinnin ja tuotteiden kehittämisen parissa. Ja tällä hetkellä mä toimin aloittelevien yrittäjien kanssa kansainvälisissä konteksteissa. Valmentajana mä oon toiminut jo yli 14 vuoden ajan ja siellä mulla on erityisesti tiimiyrittäjyydestä tosi pitkä kokemus ja monta yrittäjätarinaa. No, vieriviä kivi ei koskaan sammaloidu. Mulle yrittäminen on ennen kaikkea väline muuttaa maailma. Sä voit tehdä sillä sun oman näköisen työelämän tai muuten mielekkään tekemisen. Siksi sitä kannattaa kokeilla.